Tässä on Kalle Sotakoneelta, moro! Tältä näyttää meidän uusi toimitila Turussa. Tässä pieni opastus, miten meidät löytää. Tuolla taustalla näkyy Puolalan puisto ja Kauppiaskatu siintää tuossa edessä. Eli osoitteemmehan oli Tureporin katu 19 ja C-rappu, ja nyt ollaan sisäpihalla, eli tuosta pääsee tänne pujahtaan kätevästi. Ja täältä löytyy, tässä meidän ikkunat näkyy ja tuolla hämöttää kyltti Sotakone miniaturissa, noutovarasto. Tänne voi hiippailla katsomaan mitä löytyy. Ja ovethan täällä on yleensä lukossa, eli meillä on tuossa tämmönen pieni soittokello, sitä voi napauttaa, niin me tullaan avaan ovi. Nyt pujahdetaan sisään. Eli ollaan pikkusen kellarissa, siitä bunkkeri nimis juontaa. Ja tässä meidän sisäänkäynti ja tänne mennään. Ja tässä meidän showroomi. Täällä näkyy jo vähän tuotteita. Lisää on tulossa. Masinaa löytyy tosi kattavasti. Vähän blistereitä. Ja sieltä löytyy vähän pelimattoa, Felterin laukkuja, maaleja, vähän maastokamaa ja siinä hieno kassapiste. Ja täällä löytyy sitten muuta Raging Heroesia ja Avatars of Waria ja kaikkea muuta tämmöistä pientä sälpettä. Sitten mennään katsomaan. Täältä löytyy tiloja, missä voi vähän pelailla. Tänne on väsätty masinapöytää. Löytyy tuolta Fapan pelaajille jotain. Ja täällä löytyy hieno lounge-area, missä voi hengailla sitten. Tällaista löytyy täältä näin. Tervetuloa katsomaan.